Tseenäri ja hyvää joulukuun 12. päivää, 12. päivää ja koko päivä. Stadissa on 8 astetta pakkasta ja ne on luvannut tänään maanantai iltapäivänä kunnon myräkkää, että sieltä pitäisi iltapäivä alkaa sataa ihan perkeleesti. Kunnon myräkkää ja vielä kun se tulee tuulen mukana, niin se kiinnostaa se lumen tiettyihin paikkoihin, että sieltä voi tulla aikamoisia aika metrisiä kasoja, monen metrisiä. Ainakin parin metrin. Se jää nähtäväksi. Joo, kyllä tuo on jännä, että ennen joulua. Tai joulukuussa on näin paljon lunta. Ja lisää tuntuu tulevan. Mut minkäs me sille mahdamme? Ainakin on valkea joulu. Sehän on hyvä ainakin. Näin. Ei tässä ihmeempää. Kaikkea hyvää kaikille ja hyvää tätä viikkoa ja tsemppiä ja jaksamista. Näihin stadilaisiin kuviin ja stadilaisiin tunnelmiin. Se on morjentes.